Remo täällä ja tämä on Carolina Hurricanesin kokoelma katsaus NHL 16 uutissa. Tässä videossa katsotaan, mitä tämä kokoelma pitää sisällään ja avataan sen valmistumisbonukseen kuuluvat 5 kultapakettia. Tämä on mun tekemän kokoelmasarjan 9. osa, eli 9-30 mennään siis tässä vaiheessa. Ja tähän alkuun kiitos Pena669, joka lainasi tämän kokoelman siis minulle, joten tästä näin. Hyvä, kiva, jee. Ja sitten Carolina on 30 korttia, 5 kultapakettia. Vaivaiset 5. No jaa. Mitäs täältä sitten löytyykään, että siitä tekee vain sen 5 kultapakettia. Täällähän on Erik Stahl, Jordan Stahl, nahkaäijä, tulevaisuuden ruotsalainen, joku Edilak, Vancouverin EA:n kultapoju, aivan väärkokonaisuuksinen Cam Wardi, sekä aivan OP Justin Falk, joka on oikeastaan ainoa, siis ja on ainoa pelaaja, joka tästä kokoelmasta maksaa mitään, sanotaanko 18 tonnia, 18,5-19, siinä olkoon. Ja sitten näitä paitoja, niin tämän nykyiset paidat, missä on tuo Hurricanius, ja sitten näitä vanhoja Hartford Whalersin paita, koska samaa franchisejahan tämä on, Hartford, se vanha mallisempi sitä. Tämmöiset joukkuetiedot, niitä oli siis 10 kappaletta. Ja nyt siis ihmetellään tämän kokoelman kokonaissisältöä. 12 rare, 8 unrare. Tuossa näkyy niiden erinäisiä hintoja. Tuolta huomataan, että tämä kokoelma oli mulla, mitä mä nauhoitan tätä, oli 12. lokakuuta. Ja kaiken kaikkiaan yhteishinnaksi vaan 36 tonnia. Se on aika perhanan vähän NHL-kokoelmaksi. Katsotaan nyt tuota hintalaatuisuudetta. Sehän on aivan loistava. 7,2 tonnia per paketti. No silti. Mitä niistä paketeista nyt sitten keskivertona voi tullakaan. Mutta ainoa siis kallis pelaaja Folkki. Sitten toi, jos te menette versuksen täällä, niin en kyllä kauheasti suosittele. Tää pelattavuusarvo on yksi heikoimmista, mitä on 83,3. En mä kyllä yhtään ihmettele, miksi tää kokoelma nyt sitten on tämmönen kuin mitä on. Onhan täällä meillä sitten taas nää Victor Raskit ja Elias Lindholmit. Häs, ruotsalaisia. Joku Michael Jordan. Kai nyt voitte kuvitella siitä nyt sitten, mitä tulevan pitää. Ryan Murphy, superoffensiivinen siellä, että on täällä jotain tulevaisuutta, mutta silti nämä Stahlit oli niin kyllä kökötty tänne huttiin. 88-85 molemmat näistä. Huhhuh. No, semmottia kamaa. 5 pakettia. Saadaan tähän videoon semmonen onnellinen loppu, kun tää Carolina, mitä se nyt tän kaudenkin aloittanut aika epäonnellisten tähtien alla. Mitä mä just olin kattonut edellisviikon loppuna, mitä mä nyt nauhoitin, että oli se matsi Detroitin vastaan, milloin ne vaan veti, ei ne voi Okei, palataan takaisin aiheeseen. Eli paketteihin. Jahas, meillä on täällä semmoset somat 5 pakettia tästä Carolinan kokoelmasta. Mä muistan silloin, kun mä tein sitä Arizonan kokoelmaa, niin se ei siihen aikaan, niin mä luulin, että se oli ainoa, missä oli 5 pakettia. Mutta tässäkin on vain 5. Tässä ei kauaa nokka tulisi. Joku Palmieri. Hän on niin tasainen kuin olla ja voi nähtävästi, joka on jo kokoelmassa. Mirko Müller kokoelmaan. Unrare. Niinpä niin. Täältä löytyy muuten sitten, oho, vaan 2 pikamit. Vain. Ja loput sinne. 2-5 pidetään ytimekkäänä. Mikäs tää nyt olikaan? Luomi, eiku hetkinen, joo. Luomimies, eiku luomipoika, joo. Tosta noin, Nyströmi, tuo. Ja eipäs paljon jäänytkään. Vielä kolme. Nopeesti nää loppuu tästä. Äksä. Matt Irwin, ollut farmissa jo jonkin aikaa, mistä sinne menikään. Linden Way myöskin sitten, jossain mikä se oli se? Waiverlista, mutta oli Vagerlista. Joo, niinpä olikin. Aha, täältä tuli taas tämmönen pikamyyntikattaus. Se ei kyllä ikinä lupaa hyvää, kun Fiddleri tulee sieltä. Onko siinä jotain, kun mä en oo ikinä ohittanut tota animaatiota vielä, enkä kyllä ohitakaan, mutta tässä on toiseksi viimeinen. En sitten ikinä saa tietää, että vaikuttaako se. Carson, 84 Jalmarsson, Tatarin pikamyynti taas vaihteeksi, Fiddler jälleen, Ivanski jälleen. Mä taidan ottaa tästä vaan mieluummin ne, mitä täällä niinku
on käyttökelvollista. Niinpä, Jalmarsson. Kaikki muut näyttää siltä, että ei herranen aika sentään. Mutta yksi paketti kaiken muuttaa voi. Oikeesti näitä fraaseja vaan tulee ja tulee ja tulee. Avataan näitä paketteja vaan. Vois niinkin tehdä. Viimeinen. Ja Karolainen näin ja sitten vielä siihen viimeisenä Ryan Murphy sieltä. Niin Ryan Campbell, kiva kurinalaisuus ja kunto ja paljon muuta. Uupumuksen voisin ottaa huvikseni yhden semmosen sieltä. Kenttäpelejä plus 5 kaikki on myöskin ihan hyvä. Mut ei semmoista suoraan kokoonpanoon menevää äijää. Eipä. Jotenka jälleen yksi kokoelma videopaketissa. Tämä oli sieltä tyypistä tyymästä päästä nyt tähän keskiväliin kuitenkin. Tää oli 9/30, niin tässä välissä vielä tämmönen, jonka pakettimäärä on yksi kahdesta huonoimmasta. Tuota noin niin, nyt ei kyllä tonne ihan ehdi, mutta ei kyllä muutenkaan, mutta siis näkemin tältä erää seuraavan kokoelma videon parissa jatkettakoon. Teemme näin, se siitä.